No niin, terve täällä vitun kikkeliperseessä. No niin, täällä on. Pelataan semmoista peliä kuin SCP. Ei näy. Mulla ei lupa sillä käsi. Tämä on aivan helvetin pelottava peli. Ei kantti ikinä itse ladata tätä peliä. Tästä ei saa vittuakaan selvä. Ei niin. Eikä kärsä kun me kuvata, niin me tällä ei tajua mitään kun mä kuvaan kännykällä. Where the fuck? Mennään tuohon 20 portaaseen. Nyt on menossa 3. Jos tulee joku vitu pelottava kohta, niin me hyppäisin liikutaan. Niin. Tuossa on silta meidän tässä talon vieressä. Pelataan täällä vaan. Vittuun maisella päällä taas. Minä. Älkää ikinä pelakko tätä peliä. Tämä on helvetin pelottava.